Vitsi. Mitä nää tekee? Ei, kato sitä. Otapa siitä. Moro te viimekin. Soin. Oh my days. Sitten taas niinku hypäystä pois. Chillatkaa niin vähän aikaa. Ponsut. Se tulee oikeesti tähän. 100. Sä et oikeesti kuole vai? Tää oikeesti ei kuole vähän. Oh my days. Siis, missä nää äijät on? Portaita on. Tätä iso. Ja toi. Mitä mä näen? Niin läpi. Tää vähän se. Tässä on kans nyt. Äijä menee tän vanhoille luuteille vai? Joo. Kyllä vain. Satku. Puro. Sitten se on kuitenkin puro. Vissiin. Ulkoksi jää. Onks toinen jossain täällä? Täällä on poro. Ei, toinen jouluski. Jos sulla on melkein mahdollisuuksia, hei boy. Tuo toisellakin puolella on kyllä. Mitäs vuoron? Niko. Mikä toi pelaus on? Tot nähnyt mitään. Tuonne kuoli. Joo, meikä tarvitse apua joku vaan. Eikö sit? Siis mitä tää tekee? Siis onks tää niinku salaa joku paras? Saattaa olla. Voisiko tää porokin kuolla? Kiitos. Jaha. Oikea. Joo, nyt se on tuolla. What? Juu. Oh. Nyt oli sitten räspälien vuoro. Eikö se saa? Tai eikö se? 70 poroa. 17 poroa vielä. Okei, se toinen on tuolla. Joo. Oh. Ja juoksee. Ja juoksee. Tullu oikeesti vai? Mä sain sen. Nice. Se kaveri on tässä. Jet Launcherista. Chillatkaa. Sain koko tiimi. Nice. Auto. On sulla roketiammo, mä en ikinä nähnyt reloadisessa. Kuollaan kaikki tässä. Kuollaan meitä kaikki. Sinä kuolit siihen. Ihan saman tien. Ja sun kaverit kuolleet. Saaks tän? Mä tulee tähän nyt. Moro.
katseessa. Ei oo meidän seiniä. Kuole. Takapois. Takapois. Mitäköhän te nyt haluatte? 50. Te ampua jokaisen juo. Kräkki. Siis fiksu pelimuovi kyllä tältä ajalta. Sit sun tapotteli. Niin katsotaan onko sitä kohta kivaa. Mä alan sprayjaillaan teitä. Onks tää kivaa, onks tää kivaa, onks tää kivaa, onks tää kivaa? Onks tää kivaa? Voi harmi, onks tää kivaa? Niin. Tääkin on puskes. Nää samat äijät äsken poraili meitä. Mä en oikein tuolla pois. Onks tää kivaa, onks tää kivaa, onks tää kivaa? Häh? Onks tää kivaa, häh? Miljoona. Get out.